Ja 4 kenttäpelaajaa ja valmennusjohto ainoastaan vaihtoaitio, kun Joonas Donskoi, rankkarispesialisti, aloittaa voittamaan kilpailun ja Ryan Zapolski torjuu. Pitää länget kiinni. En tiedä, että VR:n aikataulu ei ole niin tarkkaan, että moneltako tätä Oulusta yöjunaa sitten lähtee, mutta onko Lukolla tosissaan niin kiire? 4 kenttäpelaajaa jää vaihtoaitioon, 2 maalivahtia Petteri Nummeliin, Lukon ensimmäinen aloittaja. Tässä tulee vähän pidempi tauko nyt, koska siellä lähdetään toista maalia vielä porailemaan takaisin paikoilleen äsken Zapolskin torjunnasta. Siis maali lähti pois paikaltaan. Lukon vaihtoaitiossa Simon Nielsen, Ryan Zapolski, Ville Vahalahti, Lauri Tukonen, Harri Tikkanen. Kentän puolella Petteri Nummeliin ja valmennusjohto on siellä ja taitaa siinä vielä joku huoltajakin olla, mutta osa huoltajista, kaikki muut kenttäpelaajat poistuivat pukusuojan puolelle. Ja tämähän nyt on mielenkiintoinen tietysti, jos mennään 3 parin jälkeen tasoissa. Jos tänään ammutaan vaikka 16 paria, niin tässä on nämä Lukon 4 ampujaa, jotka käyvät sitten vuorottelemassa. Näin se on nähtävä. Varsin erikoinen tilanne. Nummelienilla mahdollisuus viedä Lukko johtoon voittomaalikilpailun ensimmäinen parivalinta. Petteri Nummelienilla 1 tehopiste tilillä, kiertää oikean kautta, valelaukaus ja kiekko lipuu maaliin. Linjatuomari levittää käteensä, päätuomari näyttää maalia. Tuomas Pöyhönen kuitenkin tekee tässä kohtaa lopulta oikean ratkaisun. Hänkin levittää käteensä, vaikka ensin näytti maalia. Potkimalla kiekko menee sisään. Lukon kapteeni Harri Tikkanen käy vielä kyselemässä. Eikä se potkusta mennyt sisään. Kärppien seuraava ampuja on Lasse Kukkonen. Zapolski on nyt toisessa päädyssä kenttää. Hetkinen, ammutaanko nyt yhteen päätyy? Nyt on maalikin rikkoontunut täällä jo. Voi hyvänen aika sentään. Eipä ole Kukkonen, vaan siellä on Mika Pyörälä kuitenkin seuraavana. Pyörälä ei onnistu. Zapolski torjuu. Eli toinen maali on rikki. Nyt ammutaan samaan päätyyn kaikki voittomaalikilpailuyritykset. Lauri Tukonen on seuraava Lukko-ampuja. Toisen tasoittava pari. Tästä jos Tukonen tekee maalin, niin sitten on Lukko vahvoilla. Tukonen onnistui tänään ensimmäisessä erässä tasoittamaan pelin yhteen varsin vahvella Rannen laukauksella. Onko rannaria luvassa jälleen? Kyllä on, mutta Jussi Rynnäs kestää. Hyvin pystyy Rynnäs peittämään. 2 paria käynyt. Ei maaleja. Joonas Kemppainen on Kärppien 3. laukoja. Kemppainen, joka on pelannut jälleen todella vakuuttavan pelin, onnistui tekemään pelin alkuvaiheessa jo kauden 13 maalinsa. Ensimmäinen yli 10 kausi SM-liigassa menossa Joonas Kemppaisella, joka ampuu ja Zapolski torjuu. Ja nyt on Lukon mahdollisuus kultakypärä Ville Vahalahdella pistää kiekko reppuun ja samalla Lukolle voitto sarjajohtajaa vastaan vieraskentältä. Vieläkö Jussi Rynnäs kestää? Hän on koonnut itsensä aivan loistavasti 2 erän jälkeen. 3. erässä ja jatkoajalla hienoja torjuntoja Rynnäkseltä. Vahalahti harauttaa!